toisen kimpassa. Tämä on hyvä esimerkkiä. Nyt mä vedän hihasta, vedin tietysti rahaa. 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Niin. Paljon tässä on rahaa? Niin siinä on noin 600 markkaa vanhaa rahaa ja sitten siinä on niinku, onko tämä joku kompa? Ei, joo. Siinä on niinku 100 euroa siis. 100 euroa, niin. Eikö se laskenut? Joo. Mutta eihän 100 euroa sano sulle, ei 100 euroa sano sulle mitään. Eikö on siinä 100 euroa? Niin, miten niin? Koska sä oot sanonut, että sä lasket kaikki markoissa. Mä en sano, että se on noin 600 markkaa. Niin. Joo. Lasket sä oikeasti kaikki markoissa? No en mä tiedä, mun pää laskee. Mä niinku varmaan sitä, se tulee ihan vahingossa. No onko 600 euroa, tai siis 100 euroa niin paljon vähemmän kuin 600 markkaa? No se on jotenkin silleen, mä oon yrittänyt sen silleen selittää, että mieti ennen vanhaa, kun sä laitoit parkkimittariin, jos siinä oli joku semmoinen kahden markan aika, että sä sait siinä tunnin, niin ei sulla tullut mieleen vetästä sinne niin kuin 5 markkaa. Nyt sä laitat tuosta pokkana euroja, se on 6 markkaa. Siinä ei aina niin kuin enemmän. En mä tiedä, miten tämän nyt selittäisi sulle, että sä ymmärtäisit. Niin. Siis nämä molemmat on niin kuin aika paljon rahaa, mutta nykyään rahan arvo on niin kuin kyllä menettänyt vähän, koska tuntuu, että kaikki maksaa aina 20 tai 50, että ei niin kuin nuoretkaan sitä silloin tajua, mun tyttö oli silloin niin kuin ala-asteella koulussa, niin ei ihmettele, että mitä sä oikein lasket. Mutta eikö se ole niin, että se on muuttunut itse asiassa niin paljon se raha-arvo, että nykyään tämä 100 euroa on vähän niin kuin ennen oli 100 markkaa. Niin. Ja 600 markkaa oli iso raha. Aivan. Nyt 100 heitellään tosta vaan. Ennen kuin oltiin raveissa, niin Viltu sanoi, että saisiko 5 euroa, että hän ostaa trippiä ja noin makkaraperunat ja jäätelön sillä vitosella. Sitten meni pari-kolme vuotta, niin mä tarvin 20 tai 25 euroa, että mä saan. Mä sit, mitä saat? No ne samat kuin silloinkin. Kyllä se vaan aika pahasti meni se. No 80-syydestä puhuttiin, niin sit sun pitää laskea markkoina edelleenkin.